piikki Viktor Ropainen, mitä me voisimme tehdä ilman sinua? Paskaa! Yes! Ei oo mitään hitoa kaapeleita ikinä kun tarttees. Kaikki on jossain rääkkylässä. Voi kun on niin. Vitjaa! Ei onnistu tiedonsiirto ikinä millään. Kaikki pitää olla eri mallisia portteja ja eri mallisia johtoja ja... Missä se on se kiitolevy? Ota sie, kun tälle tekee. Mitä tämä kiitolevy? Ugh!